Hyvää huomenta. Tervetuloa tähän digitoitujen valtiopäiväasiakirjojen hakutoiminnot verkkokoulutukseen YouTubessa. Olen informaatikko Päivi Erkkilä ja olen ollut eduskunnan kirjastossa vuodesta 1987 lähtien. Voi olla, että jotakuta hämää se, että tämän koulutuksen aloituskuva on kuvassa ovat sidotut valtiopäiväasiakirjat, mutta se kyllä selviää tämän koulutuksen aikana, miksi olen tällaiseen päätynyt. Aluksi muutamia tällaisia tähän järjestykseen tai tällaisia hiukan koulutuksen asian ulkopuolella, mutta koulutukseen liittyviä asioita. Eli voit esittää kysymyksiä ja kommentteja koulutuksen aikana YouTuben chat-kanavalla. Ja jotta voit liittyä keskusteluun, niin tarvitset Google-tilin, joka yleensä tarkoittaa Gmailia. Ja koulutusaineistoa voit pyytää minulta päivierkkilä@eduskunta.fi sähköpostiosoitteella. Ja koulutuksesta tallennettu video on myös katsottavissa Eduskunnan kirjaston YouTube-kanavalla. Eli jos tässä tulee jotakin häikkää tässä live-lähetyksessä tai jotain, niin tallennuksessa sitten pitäisi kaiken olla kunnossa. Ja palautetta koulutuksesta voi lähettää minulle suoraan tai Eduskunnan kirjaston palautetta kirjastolle lomakkeella, joka löytyy kirjaston etusivulta alabannerista. Mä näytän tämän kirjaston verkkosivun, mistä se sieltä löytyy. Eli näin olemme Eduskunnan kirjaston verkkosivulla. Ja alabanneri löytyy täältä näin. Ja täällä on sitten tuossa heti on palautetta kirjastolle, niin sitä kautta voi antaa sitten palautetta koulutuksesta. Ja jos tuntuu, että ei tästä koulutuksesta saanut aivan kaikkea irti tai ei heti paikalla aivan kaikkea osaa, niin tietenkin voi aina kysyä Eduskunnan kirjaston tietopalvelusta. kirjasto@tietopalvelu@eduskunta.fi. Ja sitten jos olette seuranneet tätä tämän kevään koulutussarjaa, niin viime tiistaina Kristiina Hakala piti koulutuksen valtiopäiväasioiden ja asiakirjojen hakupalvelusta. Tämä koulutus täydentää sitä. Ja sitten seuraava koulutus ensi viikon tiistaina. Tommi Peuhkurinen pitää aiheesta seuraava viikon tiistaina EU-asioiden käsittelystä Suomessa. Nämä on tällaisia yleistietoja, mutta mennäänpä itse asiaan. Ja digitoidut asiakirjat 1907-2000 löytyvät eduskunnan verkkosivuilta sivulta www.eduskunta.fi. Ja tässä on semmoinen juttu, että tämä sisältää kaikki asiakirjat, mitkä on julkaistu. Eli eduskunnan verkkosivit, tässä lukee Eduskunta Riksdagen, ja tässä vasemmassa reunassa on haku digitoidut valtiopäiväasiakirjat 1907-2000. Ja täältä löytyy sitten kaikki asiakirjat, ja suomeksi ja ruotsiksi. Ja mitä nämä asiakirjat sitten ovat? Ne on eduskunnassa käsiteltyjen asioiden asiakirjat, täysistuntopöytäkirjat ja puheet sekä hakemistot. Ja tämä on semmoinen tämä digitoidut valtiopäiväasiakirjat -palvelu, että tämä ei toimi Explorerissa, vaan tämä toimii Chromessa ja kyllä minulla ainakin se on toiminut myös Edgessä. Tämä poikkeaa perusteellisesti tästä hakupalvelusta, josta Kristiina koulutti viime viikon tiistaina. Tämä on täysin erilainen, toimii eri periaatteilla. Ja sen takia tähän myös on aikamoinen määrä tällaisia hyödyllisiä linkkejä, mitä voimme tarvita kyllä tässä tätä työtä etsiessämme tästä aineistoa. Itse tässä heti sivulla on ohjeet palvelun käyttöön. Hyötyä on myös valtiopäiväasiakirjat tietopaketista kirjaston verkkosivulla. Sitten on Suomen valtiopäiväasiakirjat opas käyttöön ja siinä on asiakirjojen sijainti valtiopäiväasiakirjasarjassa.
ja sitten tämä eduskunnan hakupalvelu, valtiopäiväasiat ja asiakirjat. Näytän ensin tästä tämän ohjeet palvelun käyttöön, joka on sitten ihan heti tässä äskeisellä sivulla kyllä. Eli tästä näin pääsee heti. Täällä on tämä ohjeet palvelun käyttöön. Ja se on sitten, tässä on aika näin, että missä tämä toimii ja mitkä haut onnistuu ja mitkä ei. Ja sitten nämä Boolean operaattorit. Tästä on paljon hyötyä tähän tutustumisessa, mutta tavallaan ajattelen, että tämä koulutuksessa käydään nämä jutut läpi, mitkä tässäkin on esitelty. Sitten seuraavaksi esittelen tämän valtiopäiväasiakirjat tietopaketin kirjaston verkkosivulta, joka tässä on valtiopäiväasiakirjat, painetut valtiopäiväasiakirjat, hieno kuva siinä, ja sitten sähköiset valtiopäiväasiakirjat. Ja miksi tämä sitten on merkittävä ja nimenomaan tämä painetut valtiopäiväasiakirjat osuus on se, että tämä digitoidut valtiopäiväasiakirjat on toteutettu, niiden digitointi sillä tavalla, että on otettu tuollainen yksi valtiopäiväasiakirja NIDE, ja se on skannattu näin putkeen. Eli me haetaankin tällaisesta kokonaisesta valtiopäiväasiakirjan NIDEstä, eikä suinkaan yksittäistä asiakirjaa, vaikka sekin on mahdollista, mutta lähtökohtanaan toi saattaa olla niin kuin useamman sadan sivun kokoinen, tai pöytäkirjakin saattaa olla melkein 1000 sivunen, niin semmoisesta kokonaisuudesta tehdään niitä hakuja. Ja sitten tässä on tämä Suomen valtiopäiväasiakirjat käytönopas, joka myös on oikein tarpeellinen, ja tässä on niin kuin kaikista keskeisimmässä roolissa on nämä valtiopäiväasiakirjan sijainnit, missä ne missäkin ovat. Eli näemme, että valtioneuvoston päätökset, eduskunnan tietoon saatetut ovat ennen vuotta 75 tai 75 saakka, ovat olleet asiakirjat 3, osa 3. Ja sitten asiakirjat osassa A vuodesta 75 toisesta valtiopäivältä lähtien. Ja koska tämä poikkeaa toisistaan, miten nämä asiakirjat ovat sijainneet vuoden 1975 valtiopäiviin saakka ja sitten taas siitä eteenpäin, sen takia tämä haku on sitten jaettu kahteen osaan. Ja niin kuin tässä näkyy, valtiopäiväasiakirjat ennen vuotta 1975 ja sitten valtiopäiväasiakirjat vuoden 1975 jälkeen. Ja sitten vielä tämä hyvä apu on tämä haku, valtiopäiväasiat ja asiakirjat. Mutta palataan tähän avoimeen dataan, tai siis tähän digitoituun valtiopäiväasiakirjoihin. Tässä heti huomaa, että herättää, että tässä on niin kuin kaksi. Tässä on lataus ja sitten tässä on haku. Hakuhaulla haetaan vapaatekstihaulla näitä digitoituja asiakirjoja. Ja sitten se rajataan kielen, asiakirjatyypin tai valtiopäiväasiakirjan tämän mukaan, sitten asiakirjatyypin mukaan. Ja sitten vielä voi valita valtiopäivävuoden ja sitten tehdään haku. Ja haun tulos on aina niin kuin, se hakee 100 sivun pätkistä. Ja sitten jos niin kuin ajattelee, että tässä mikä on ennen vuotta 1975, tässä on vuodesta 1907 lähtien joka ikinen valtiopäiväasiakirja. Ja sitten samoin tässä näin on valtiopäiväasiakirjat vuoden 1975 valtiopäivästä lähtien vuoteen 2000. Tämä massa on aivan valtava. Ja sen takia on aika tärkeää löytää hyvät sanat siihen, että miten tästä haetaan. Sitten tässä on tämä lataustoiminto, jossa valitaan ensin valtiopäivät, otetaan nyt vaikka tuo noin, ja sitten voi valita vuoden ja asiakirjatyypin, ja sitten vaan haetaan ladattavat. Näytän tästä, jos hakee näin. Tästä voi hakea ladattavat ja sitten noin pöytäkirjat löytyy.
Nämä on oikein hyviä, kumpikin. Tarkastellaan ensin tätä hakupalvelua, jossa niin tämän käyttäminen, että olette saa nämä vapaatekstihakuun hyvät termit, niin on yleensä suotavaa hakea täältä ensin hallituksen esitys, jos semmoinen on tiedossa. Sillä näitä hallituksen esityksiä tai näitä käsittelytietoja on suomenkielisistä 1919 vuodesta eteenpäin, ja se auttaa tosi paljon tässä haussa. Sitten niin kun tästä haetaan ja saadaan tulokseksi jokin asiakirja, niin sitten Ctrl+F-toiminnolla haetaan asiakirja sisältä se tietty asia. Ja sitten nämä haun tuloksena tulleen linkin voi lähettää eteenpäin. Tätä lataustoimintoa meillä käytetään paljon meidän työssä johtuen siitä, että meiltä kuitenkin aika usein kysytään niin kuin asiakirjan numerolla, ja me voidaan niin kuin suoraan hakea esimerkiksi pöytäkirjaa vuodelta 1908 ja ladattavat asiakirjat. Ja niin kuin näette, tämä haku oli täysin suomenkielinen, mutta tulos on, siinä on nämä ruotsinkieliset asiakirjat mukana. Ja jos me haetaankin pöytäkirjoja, niin siinä tulee sitten nämä pöytäkirjat myös. Ja pöytäkirjan viimeisessä osassa on aina hakemisto, jota kannattaa käyttää. Näytän tässä ensin niin haun liittyen tällaiseen asiaan, kun meillähän tulee nämä kysymykset näin. Meille annetaan nämä numerot, mutta ei sitten kerrota välttämättä, mistä asiasta on kyse. Ja tässä tapauksessa meiltä pyydettiin hallituksen esitys 37 vuodelta 1948 ja lakivaliokunnan mietintö 18 vuodelta 1950. Ja jotta mä saan selville, mistä asiasta on kyse ja missä asiakirjoissa ne sijaitsee, niin kannattaa tehdä haku tästä asiasta. Tässä valtiopäiväasiat ja asiakirjat palvelussa, joka on eduskunnan verkkosivulla. Tämä ensin hakee kaiken mahdollisen, noin. Sitten laitetaan lainaukseen 48937 vuotta, vähän väärin kirjoitin. Me saadaan asian käsittelytiedot. Me saamme siis vain asian käsittelytiedot. Tämä ei vie asiakirjoihin, koska näin vanhoja asiakirjoja ei juuri tässä palvelussa ole noissa digitoiduissa. Ja tässä on tämä hallituksen esityksen nimi, josta me poimitaan toi sana perintökaaren. Sitten asiakirjat. Ahaa. Vuodelta 1948. Tämä on A32. Ja sitten näköjään lakivaliokunnan mietintö 18 kuuluu tähän näin, ja se löytyy sitten puolestaan vuoden 50 valtiopäiväasiakirjoista. Näillä me päästään oikein hyvin eteenpäin ja teemme tämän latauksen ja valitaan valtiopäivävuosiväli 41-50. Ja sitten valitaan tästä vuosi 48 ja otetaan tästä tämä asiakirja. Ja kun se oli siinä, tästä näkyy, että niin A32, okei, otetaan sen mukaan sitten täältä A3, tuossa noin. Ja annetaan tämän asiakirjan latautua. Tässä on asiakirjat 1-3, eli aikamoinen määrä.
tekstiä tässäkin, niin annetaan tämä latautua ihan rauhassa. Tähän voi mennä jonkin verran aikaa, massiivisia tiedostoja kuitenkin kyseessä, mutta ei siihen loppupäivää kuitenkaan mene. Ja kun me ollaan saatu tämä auki ja se on latautunut tähän näin, niin tehdään haku Control F. Ja tuohon tulee tuo hakuruutu. Ja sitten haetaan perintökaaren. Ja tähän tulee sitten, kun tämä aikansa käy läpi tätä, niin tähän tulee useampia vaihtoehtoja. Ja jos mennään tähän näin, niin saadaan heti suoraan hallituksen esitys eduskunnalle laiksi perintökaaren. Ja näin me saatiin tämä hallituksen esitys, löydettiin se. Ja nähdään, että tämä on nyt tullut perintökaari. Joo, tässä on aika paljon tekstiä. Mutta me tarvitaan myös se lakivaliokunnan mietintö. Ja niinpä vaihdetaankin tästä niin, että me ladataan vuoden 50 valtiopäiväasiakirjoja ja edelleen näitä asiakirjoja. Ja se oli myös osassa 3A32. Eli otetaan tästäkin tämä. Ja tässä myös odotellaan, että se latautuu tähän ja tehdään myös hakusanalla perintökaaren. Control ja F. Ja sitten tehdään tämä haku. Ja mennään alaspäin, niin tässä on lakivaliokunnan mietintö. On tässä kyllä sitten perässä muutakin kuin lakivaliokunnan mietintö, että tässä on niin kuin kaikki muut sitten vuonna 50 tähän asiaan liittyen käsitellyt asiat, liitteitä ja kaikkea muuta. Eli kannattaa aina tutustua myös laajemmin näihin asioihin. Nämä voi sitten tallentaa ja sen mä kerron sitten myöhemmin, miten se tapahtuu. Mutta jatketaan tätä lataa-toimintoon tutustumista. Tämä on kyllä niin hieno. Ja niin meillä nyt seuraavaksi käsittelemme lataa-toiminnon liittyen ruotsinkielisiin valtiopäiväasiakirjoihin. Ne nimittäin löytyvät tästä eduskunnan verkkosivulla olevasta hakupalvelusta vasta vuodesta 1991 lähtien. Ja silloinkin sieltä löytyvät noi hallituksen esitykset ja valiokuntien mietinnöt ja lausunnot. Ja esimerkiksi pöytäkirjat on hieman myöhemmin. Mutta meiltä siis on pyydetty, halutaan löytää hallituksen esitys regeringsproposition 10.1984. Ja tässäkin tapauksessa menemme tähän tähän lataa-toimintoon. Odotas nyt. Mennä tähän näin. Ja tarvitsemme siis vuoden 1984 sillä lailla, että voihan niin kuin, ja haetaan heti vuosi 1984. Tämä siis on aika sillä lailla periaatteessa hyvin yksinkertaista tämä lataa-toiminnosta. Silloin kun meillä on asiakirjan numero, niin haetaan vain se ja tiedetään mikä asiakirjatyyppi on olemassa. Ja niin sitten vaan haeladattavat dokumentit. Ja sitten me saadaan täältä näin, että ahaa. Täällä on nämä ruotsinkieliset. Otetaan tästä tämä osa 1, koska voisi ajatella, että kun on hallituksen esitys numero 10, että se on osassa 1. Annetaan taas latautua tämän. Ja sitten taas tehdään haku sillä Ctrl F:llä. Eli Ctrl alas ja F. Sitten otetaanpa siihen sitten tällainen NR. 10. Ja siinä. Tässä on heti regeringsproposition.
Ja se näyttää hirveän helpolta ja selkeältä. Ja niin se onkin silloin, kun meillä on nämä numerot selvillä. Valtiopäivän asiakirjojen haussa niin hakemistoista on aivan valtavasti apua. Ja mä kerron tämän esimerkin kautta, eli Tarja Halosen aloitteet draamakoulutuksesta. Ja koska hän on ollut ministerinä pitkään, niin täytyy ensin katsoa, koska hän oli edustajana ja koska ministerinä, koska ministerit eivät tee aloitteita. Aloitteet on kansanedustajan työkalu. Eli se, miten tässä kannattaa lähteä liikkeelle, niin avataan tämä lataustoiminto jälleen kerran näistä digitoiduista valtiopäiväasiakirjoista ja valitaan. Ja mitäs valitaan? Mitäs sanotte? Ja täällä sitten on tämmöinen kuin hakemistot vuosittain. Eli tätä ei pysty hakemaan niin kuin koko sitä aikaa, kun Halonen oli edustajana, niin vaan täytyy valita yksi vuosi kerrallaan. Ja se, miksi me menemme hakemiston kautta tätä asiaa, niin se selviää kyllä. Eli hänet valittiin eduskuntaan 79. Eli katsotaan, löytyykö vuodelta 79 mitään tästä. Mutta me haemme siis, mitä kansanedustaja Halonen oli tehnyt tänä valtiopäivävuonna. Ja se on nopein tapa saada selville, oliko hänellä aloitteita kunakin vuonna. Tästä voi tietenkin ajatella, että hän kuitenkin oli aika pitkään edustajana, että tämä haku on aika työläs. Mutta tästä kannattaa lähteä liikkeelle. Minulla on tässä esimerkkinä myös tämä hakutoiminto. Niin näette sitten, voitte itse arvioida, kumpi on mielestänne parempi. Eli Ctrl-F:llä haetaan Halonen. Ja niitä tulee jonkin verran. Ja koska tämä hakemisto on järjestetty niin, että ensin on asiat ja sitten vasta nämä kansanedustajien toimet, niin otetaankin tuolla nolinäppäimellä toi viimeisin. Ja päästään heti suoraan tässä hakemistossa Halonen Tarja Kaarina, mistä hänet on valittu ja missä valiokunnissa on ja sitten hänen lakialoitteensa. Olemme siis vuodessa 79. Ja tässä on lakialoitteet, toivomusaloitteet ja raha-asia-aloitteet ja kirjalliset kysymykset, suulliset kysymykset ja lausunnot. Ja kuten huomaatte, kun katsotaan tätä näin tarkkaan, että tässä ei ole teatteria eikä tässä ole draamaa. Okei, vuodelta 79 Halosella ei ollut mitään draamaan liittyvää. Mutta jos otamme sitten vielä, otetaan nyt vaikka tuo 81 ja haetaan siitä myös, niin katsotaan mitä sieltä löytyy. Mä oon tehnyt tämän haun joskus ja siihen menee kyllä aikaa. Mutta niin katsotaan vielä 81 hakemista, eli samaan malliin. Jos halutaan jonkun kansanedustajan edustajatoimet niin valtiopäivillä, jolloin hän on ollut läsnä tai kansanedustajana, niin vuosittain haetaan tältä hakemistosta kaikki hänen valtiopäivätoimensa. Eli taas Ctrl-F:llä Halonen. Nyt tuleekin enemmän. Hän on ollut jo pitemmän aikaa edustajana tässä. Ja otetaan taas tämä viimeinen, josta löytyy hänen valtiopäivätoimensa. Ja täällä on sitten lakialoitteet, toivomusaloitteet, sitten raha-asia-aloitteet. Ja täältä löytyy tällainen raha-asia-aloite kuin 411. Määrärahan osoittamisesta teattereiden lasten ohjelmistotoiminnan tukemiseen. Ja sitten niin, mitä muuta hän on tehnyt, kirjallisia kysymyksiä, suulliset kysymykset ja miten hän on puhunut sitten täysistunnoissa. Tämä on hyvä keino saada nopea katsaus siihen, mitä kansanedustaja on tehnyt. Ja
Ja se, että jos me oltaisiin löydetty joku aloite, joka on suoraan tähän teatterikoulutusta tai draamakoulutukseen liittyvää, niin näistä molemmissa olisimme saaneet tämän aloitteen numeron ja olisimme voineet hakea sitä suoraan näistä kansanedustajien aloitteet-osiosta. Mutta tämä asia ei ratkennut näin. Tiedän, että sieltä ei tule vastaan näitä aloitteita. Eli katsotaan, mitä tulee tämän haun puolella. Ja täällä sitten niin voisi kokeilla tällaista hakua kuin teatter ja sitten puolen operaattori and ja sitten halonen. Ja nämähän kirjoitetaan nämä puolen operaattorit aina suuriin kirjaimin. Valitaan kieleksi suomi ja sitten otetaan nämä vuoden 75 jälkeen. Ja otetaan tästä nyt kansanedustajien aloitteet. Tämä on hiukan toisella periaatteella, eikä valita vuotta tuohon ollenkaan. Niin meidän pitäisi saada jonkin verran näitä tuloksia. Joo. Ja tässä tuli ensi vuosi 80 ja tässä me näemme, että täällä jossakin on Halonen allekirjoittajana. Mutta me ei itse haeta tällaista aloitetta, jossa Halonen on allekirjoittaja, vaan semmoista aloitetta, jossa hän on siis ensimmäinen, jota kutsutaan siis aloitteen tekijäksi. Eli tämä haku on aika semmoinen summittainen. Tulee kaikenlaisia aloitteita asiaan liittyen, mutta ei nyt välttämättä tule sitä. Mutta tässä lukee. Tässä on vuodelta 1982 raha-aloite numero 48. Ja tämä on saman niminen kuin se, mikä oli vuodelta 1981. Eli tämä raha-asia-aloite ilmeisesti tehtiin ainakin kahtena vuonna, jollei peräti useampana vuonna. Ja tämä on niin kuin talous- ja menoarvioon. Talousarvioaloite, niin kuin nykyään on. Ja täällä on sitten taas vuonna 1983, on numerolla 64 tämä aloite. Mutta ei mitään teatterikoulutuksesta tai draamakoulutuksesta, vaan tämä on ja näitä sitten on näitä sivuja vielä lisää. Eli tämä on aika summittainen hakutulos, hirveästi kaikkea semmoista, mitä itse asiassa ei tarvita. Ja sen takia mä suosin kyllä tätä lataushakua tässä asiassa. Eli sitä voi sen jälkeen, kun on hakemistosta löytänyt nämä kansanedustajan toimet, niin sen jälkeen niitä voi lähteä hakemaan joko lataustoiminnolla, esimerkiksi pöytäkirjoista puheet, niissä tiedoissa näkyy aina, että millä pöytäkirjan sivulta löytyy mikäkin asia, mikäkin lausunto. Eli nämä on aivan älyttömän hyviä nämä hakemistot, niitä kannattaa hyödyntää. Joo, mutta siirrytäänpäs nyt sitten tähän hakuun, miten sieltä löydetään näitä asioita. Ja tämä on niin sanottu oppikirjaesimerkki, joka on tässä, palaan nyt vielä tähän näin. Täällä on nämä ohjeet palvelun käyttöön, niin siellä on tämä haku hallituksen esityksestä siirtoväen asuttamiseksi. Eli toimitaan sitten tämän oppikirjan mukaan. Mutta sitä ennen meidän pitää käydä tekemässä haku. Me ei löydetä hallituksen esitystä välttämättä pelkästään siirtoväen asuttamiseksi hakemalla tuossa hakutoiminnosta. Niin tehdään sillä tavoin, että haetaan täältä tämä hallituksen esitys. Laitetaan se noihin lainausmerkkeihin. Tai siis ei laiteta lainaus, kun meidän pitää löytää se. Eli siirtovä. Eikä laiteta mitään operaattoria väliin, koska tämä on niin sanottu fraasi. Noniin. Tulipa siinä paljon tuloksia, mutta me ei tarvita muuta kuin yhden. Otetaan hallituksen esitys
Ja tässä hallituksen esitys numero 41 vuodelta 40 siirtoväen pika-asutuslaiksi. Ja klikataan toi auki, tuosta me saadaan asian käsittelytiedot, eli näistä saadaan selville muun muassa, niin on ilmoitettu eduskunta, nämä numerot viittaa pöytäkirjoihin. Ja tässä näin on tätä keskustelua. Ja sitten niin on valiokunnan mietintö laitettu pöydälle, ensimmäinen käsittely, suuren valiokunnan mietintö ja sen käsittely ja eduskunnan vastaus. Sidotut asiakirjat A1. Okei. Ja tässä näkyy sitten vielä, että mikä säädöksen numero siinä on ollut. Me ei kuitenkaan haeta tätä niin. Ei mennä hakemaan tuolla lataustoiminnolla sitä lainkaan, vaan otetaan se täältä eduskunnan verkkosivun hakutoiminnolla. Ja mä kerron sitten, kun tehdään tämä näin. Eli kirjoitetaan tähän. Meillä on nyt tiedossa aivan tarkasti tämä hallituksen esityksen numero. Siirtoväen pika-asutuslaiksi. Voidaan vaikka kopioida se ja laittaa se suoraan tänne hakuun. Laitetaan fraasit, eli se on tietty kokonaisuus. Jaha. Mitä pistettä me ei tuonne loppuun tarvita, mutta toiset fraasit kyllä. Joo. Sitten me haetaan kieleksi suomi ja valtiopäiväasiakirjat ennen vuotta 1975. Haemme hallituksen esitystä, eli se löytyy asiakirjoista. Ja sitten laitetaan tähän se 1940. Ja tehdään haku. Ja tulee tällainen. Tulee vastaan suuren valiokunnan mietintö liittyen tähän esitykseen. Ja tämä on ensimmäinen. Ja itse asiassa tuohon aikaan laitettiin aina nämä yhteen asiaan liittyvät asiakirjat yhteen. Eli ensin on hallituksen esitys ja sitten on valiokuntien mietinnöt ja sitten eduskunnan vastaus. Ja tämä ei vienytkään meitä siihen kohtaan, mihin sen olisi pitänyt viedä meidät. Mä oon testannut tämän todella monta kertaa ja se ei ole kertaakaan tehnyt sitä. Eli miten päästään tästä sitten eteenpäin siihen, mitä me halutaan? Tehdään näin, avataan tämä tulos. Ja niin katsotaan tämä ylöspäin, niin tämä on niin kuin alkaa kesken. Tämä valtiopäiväasiakirja tai tämä PDF. Eli mennään edellisen 100 sivun satsiin. Ja katsotaan sieltä sitten. En tiedä miksi tämä toimii niin omituisesti, mutta näin se vaan. Tämä on esimerkki, hyvä esimerkki siitä, miten kaikenlaista löytyy. Tässä olisi tietenkin voinut käyttää jo sitä Ctrl+F-toimintoa. Ja täältä löytyy hallituksen esitys 41. Näin. Numero 41. Ja näin me saatiin se hallituksen esitys luettavaksi. Ja tämä jatkuu sitten koko tämän PDF:n loppuun. Ja muistaakseni se valiokuntamietintö tulee sitten tähän vielä. Tämä on iso. Tämä on iso ja tämä oli aikanaan hyvin keskeinen ja merkittävä esitys. Ja sitten, jos me halutaan ne seuraavat muut asiakirjat tähän asiaan liittyen, otetaan tämä seuraava PDF ja jatketaan sitä lukemista siitä. Ja tässä täytyy olla tarkkana ja itse asiassa aika hyvin. On hyvä, jos tuntee, miten nämä painetut valtiopäiväasiakirjat ovat oikein koottu, koska sitä kautta voi tietää senkin, että tuossa tapauksessa piti sitten mennä siihen edelliseen PDF:ään. Hirveän outoa. Mutta jatketaan seuraavaan esimerkkiin. Ja otetaan tästä tämä tyhjennä, eli kun tehdään näitä
hakuja, niin aina kannattaa tyhjentää. Mutta meidän täytyy löytää lakivaliokunnan mietintö 5 vuodelta 1972. Jälleen kerran meillä ei ole tietoa siitä, mitä tämä valiokunnan mietintö käsittelee. Eli haetaan tämäkin ensin tuolta hakemistosta, ja tämä on vuodelta 1972. Otetaan täältä tämä. Ja täältäkin otetaan tämä näin. Niin, hake. Mä en korjannut tätä vuotta ollenkaan. Sori, anteeksi, tehdään uudestaan haku. Ei se mitään. Otetaan se nyt täältä oikeasta vuodesta, niin saadaan oikea lakivaliokunnan mietintö. Niin kuin näette, tässä pitää olla aika tarkkana, että mitä oikein tekee. Ajatuksia ei kannata päästä vilistämään yhtään minnekään. Tehdään tässä tämä haku. Ja otetaanpa se toi viimeinen. No niin, täällä on lakivaliokunnan mietinnöt. Täällä sitten on tämä numero 5. Yksityiselämän suojan loukkaamista koskevilla rangaistussäännöksillä, niiden täydentämistä rikoslakiin. Ja näin me saimme vinkin siitä, että millä tavalla, mikä on mietinnön nimi ja millä me voimme hakea sitä sitten tämän. Ja meidän täytyy nimenomaan tehdä hakutoiminto tästä saadaksemme tämän mietinnön käsiin, koska tässähän ei sanota, mihin hallituksen esitykseen se liittyy. Eli siirrytään takaisin tänne avoimeen dataan ja tehdään haku. Ja tähän me voidaan suoraan kirjoittaa se yksityiselämän suojan. Laitetaan se hipsuihin, että tämä ohjelma tietää, että tässä on ihan tämä koko sanarypäs pitää olla paikalla. Haemme asiakirjaa ja vuodelta 1972. Ja sitten tehdään haku. Ja tämä hakutulos on sillä lailla mukava. Tässä ensin tulee sisällysluettelo, josta meidän periaatteessa pitäisi nähdä, että mitä siihen muita liittyviä asioita on. Mutta seuraavaksi tulee sitten, tämä on hallituksen esitys 63 näköjään. Saadaan siis hallituksen esitys luettavaksi. Ja sitten tässä on valiokunnan mietintö 5, on tässä näin. Ja näissä hakutuloksissa on sitten nämä asiaan liittyvät. Eli myös suuren valiokunnan mietintö löytyy täältä ja eduskunnan vastaus. Yhdellä haulla tuli kaikki vastaan. Eli tiedän kyllä, että olen aika paljon enemmän painottanut tätä lataustoimintoa, koska se on jollakin tavalla simppelimpi. Mutta myös hakutoiminnolla löytyy hyvin asioita. Seuraavaksi, jos ajattelet, että mitä kaikkea näissä valtiopäiväasiakirjoissa on, niin siellä on myös pöytäkirjat, joka tarkoittaa sitä, että edustajien käyttämät puheenvuorot löytyvät myös näistä digitoiduista valtiopäiväasiakirjoista. Mutta mitenkäs niitä haetaan sitten? Jos niitä tekee tällä hakutoiminnolla, niin valtiopäivävuoteen 1999 asti puhujan nimi kirjoitettiin harvennetulla kirjain välillä. Ja esimerkiksi, että jos pääministeri Kekkonen on sanonut jotakin, niin Kekkonen on kirjoitettu K-E-K ja niin edespäin. Ja siksi, koska se on pöytäkirjaan merkitty näin, niin myös hakulaatikkoon se on merkittävä samalla tavalla. Ja myös jos puhemies on sanonut jotakin, niin sana puhemies on myös kirjoitettu harvennetulla välillä.
Ja jos tekee Ctrl F-toiminnon, niin silloinkin pöytäkirjoista, niin silloinkin on tämä kirja, täytyy kirjoittaa se nimi harvennetulla. Ja ensin annan tällaisen hauskan esimerkin, joka liittyy pääministeri Rangelin puheeseen 25.6.1941. Suomi taistelee Saksan rinnalla Neuvostoliittoa vastaan ja pääministeri pitää asiasta puheen. Ja jos minä haen tässä nyt sitten näin, R-A-N-G-E-L-L. Ja sitten vielä tuonne tuo. Ja Suomi. Ja otetaan pöytäkirja. Täältä 1941. Ja hae. Kun se tekee näin simppelisti tämän haun, niin me saamme vain yhden hakutuloksen, joka on perjantai 16. tammikuuta 1942. No joo, ei nyt aivan ollut sitä, mitä lähdettiin hakemaan. Ja mä kovasti mietin, että miten se tällaisen nyt sitten voi löytyä täältä. Ja sitten ajattelin, että no jospa sitä hakisi sillä sanalla sota. Ja Suomi ja sitten pöytäkirja ja edelleenkin 1941, niin tulee varmaan kyllä kaikenlaista. Ja se 14. päivä helmikuuta tulee, pika-asutuksesta tulee ja kaikenlaista valtalakea, joo, huhtikuussa ollaan jo. Kyllä tämä tästä. Mikä toi huhtikuu? Silloin on kovasti käsitelty asioita. Ja mennään seuraavalle sivulle. Eli tämä on tuottanut tosi paljon. Ei sinänsä ole niin kuin maailman ekonomisin haku hakea tällaisella sanalla aikakauden aikana, jolloin sodasta ja siihen liittyviin lakeihin on, mistä on puhuttu tosi paljon. Ja sitten oli jo 20. Tuossa on se 41. Joo. Otetaan tämä. Niin kuin näitte, niin tuossa ei näkynyt ollenkaan, että mikä päivä tässä oli tässä. Tuossa on 20. kesäkuuta. Siitä mennään vähän alaspäin. Ja saadaan se 25. kesäkuuta. Näin. Tässä on heti. Keskiviikkona 25. päivä kesäkuuta 1941 on ilmoituspäiväjärjestys tässä näin esitelty ensin ja sitten nimenhuuto, ihan normaalit ja lomapyynnöt. Ja uusia hallituksen esityksiä, mutta sitten täällä on tällainen kuin valtioneuvoston tiedonanto. Ja tässä sitten pääministeri Rangel pitää puheen, mutta huomatteko, mun mielestä noi ällät niin näyttää ykkösiltä. Eli on mahdollista, että skannauksessa niin tämä ohjelma on lukenut väärin ton Rangelin nimen. Ja tässä näkyy myös tämä hakutoiminnoissa oleva, että kun hakee jollakin sanalla, se on aina korostettuna täällä tekstissä sitten. Silloin kun hakee kansanedustajan nimellä harvennetulla, niin silloin kaikki koot, jos on haettu Kekkosta, kaikki koot on myös koko tekstin varrella, niin myös näkyy tällä lailla korostettuna. Ja se toisinaan hankaloittaa lukemista ja sitä toimintoa ei saada pois päältä, mikä on kyllä valitettavaa. Ja näin meillä on hienosti luettavissa tämä pääministerin puhe. Tämän saa toki tietenkin myös tällä löydettiin tällä etsitoiminnolla tai hakutoiminnolla, mutta tämän saa tietenkin myös latauksella ja ottaa sitten 41.50 ja 41 ja tästä sitten myös tämä hakemisto. Ja sitten tämä onkin siis kumpi. Otetaan
Tämä, jos se on ehkä tässä osassa tämä. Ja kun tämä avautuu, niin nähdään, että minkä ajan jakson tämä pöytäkirja kattaa. Joo, 20. kesäkuuta, eli tässä sitten vaan vierittämällä alas, niin seuraava istunto on se 25. kesäkuuta. Eli niin tässäkin tapauksessa, niin kun tätä rupesi tekemään haulla tätä, etsimään tätä pääministeri Rangelin puhetta, sen löytyvyys oli aika heikkoa. Mutta kun me tiedettiin päivän määrä, koska tämä puhe on pidetty, niin tämä itse asiassa löytyy paljon helpommin tällä lataustoiminnolla. Ja myös seuraava esimerkki on siitä, kuinka niin tällä lataustoiminnolla saadaan näkyviin näitä puheita. Ja se, miksi me ei tehdä sitä hakua näin, mä näytän teille. Me haemme Miina Sillanpään puhetta Minä kumminkin, joka on hänen ensimmäinen puheenvuoronsa valtiopäivillä 1907. Tässä saa olla tosi tarkkana, että tulee aina se välilyönti. Haetaan Sillanpää. Ja otetaan Suomi. Otetaan pöytäkirja. Ja sitten 1907. Jaha. Niin, ei löydy ainuttakaan tulosta. Ja näin on käynyt mulle joka kerta, kun mä haen tällä edustajan nimellä, että tässä haussa ei tule vastaan sitä tekijää. Mutta palataan tähän lataukseen. Eli otetaan 1907. Ja pöytäkirjoista haetaan. Ja sitten otetaan mutta täällä viimeisessä osassa on tämä hakemisto, josta me saamme selville, että missä vaiheessa Miina Sillanpää on käyttänyt tämän puheenvuoron. Tässäkin teemme sitten tämän Ctrl-F-haun ja haetaan Sillanpää. Joo, se hakee niitä oman aikansa. Otetaan toi viimeinen, jossa on hänen, ja täällä on tää lausunnot. Ja koska on kyse hänen ensimmäisestä täysistunnossa pitämästään puheesta, niin tää roomalainen kakkonen tässä tarkoittaa sitä, että se on näiden päiväkirjojen osa, pöytäkirjojen osassa 2, sivu 508. Okei. Otetaan siis, menin takaisin tähän hakusivuun, ja täällä on tämä osa 2, pöytäkirjoja. Ja tässäkin otetaan taas tämä Ctrl-F-haku Sillanpää, sitten kun tämä asiakirja on latautunut. Niin me saamme luettavaksi tämän kuuluisen puheen. Eli tästä tuli suoraan edustaja Sillanpää. Minä kumminkin käytän puheenvuoroa, vaikka siitä huomautettiin. Eli oli jo oltu sitä mieltä, että tämä keskustelu voidaan lopettaa tästä asiasta, mutta edustaja Sillanpää aloittaa. Minä kumminkin käytän puheenvuoroa. Ja hän pitää pitkän puheen. Ja sitä on myös näköjään salissa huudettu, että hyvä. Eli tällaisia historian siipien havinaa on mun mielestä tosi mielenkiintoista tutkia myös näistä valtiopäiväasiakirjoista. Olen muutaman kerran sanonut, että nämä voi tallentaa nämä
hakutulokset. Ja tota noin, niin mä haen täältä jonkun, minkä olisi hyvä tallentaa. No ei mikään näistä. Ja tota noin, niin jos ajatellaan, että me halutaan tallentaa tämä Miina Sillanpään puhe. Me ei tarvita koko pöytäkirjojen osaa kaksi, vaan me tarvitaan vain tietty kohta, ja tässä tapauksessa edustaja Sillanpään puhe. Niin me tehdään se niin, että ensin katsotaan nämä sivunumerot. Eli tämä alkaa siis PDF-sivunumeroista on kyse, ei tämän itse dokumentin numerot, jotka on aivan eri. Vaan tällä mustalla pohjalla olevat numerot 74 on tämä, mistä se alkaa. Ja päättyy sitten sivulla 76. Sitten me otetaan tuosta tulosta. Mulla se antaa valmiiksi tämän, että tallenna PDF-muodossa, mutta tässähän on niin kuin näitä eri vaihtoehtoja. Ei haluta tulostaa kaikkia missään tapauksessa, vaan valitaan tästä muokattu. Sitten 74-75, ei kun 6. Ja yksi sivu arkilla. Ja tässä se näkyy. Sitten painetaan tuota tallenna. Joo. Ja sitten voi ihan haluamansa paikkaan sen tallentaa ja antaa nimen sille tiedostolle. Todennäköisesti se voi laittaa, että Miina Sillanpään ensimmäinen puhe valtiopäivillä 1907 tai mitä nyt ylipäätänsä haluaakin. Ja näin kun se on tallennettu, niin on käytettävissä vain tämä osa tätä laajaa pöytäkirjanidettä. Ja tämä on hirveän kätevä ja sitten kun on tämä tallennettu tämä asiakirja, mitä on haluttu, niin sitähän voi sitten esimerkiksi lähettää sähköpostissa aika helposti ja niin edespäin. Tämä on oikein kätevä tämä tallennustoimenpide. En ole näyttänyt kovinkaan paljon tätä, mutta täällä nyt kuitenkin on. Kaikki nämä löytyy myös tästä PowerPointista. Ja mulla itse asiassa ei nyt ole enempää asiaa tällä kertaa. Ja koulutusaineiston saat, kun lähetät sähköpostia minulle, paivi.erkkila@eduskunta.fi. Ja tämä koulutuksesta tallennettu video on katsottavissa Eduskunnan kirjaston YouTube-kanavalla. Ja palautetta voi lähettää suoraan minulle tai myös Eduskunnan kirjaston palautetta kirjastolle lomakkeen avulla. Kiitos, moi moi!